Hei, mä oon Lauri. Kohta 30-vuotias nuori mies. Mulla on ollut semmosia alaselkävaivoja noin 10 vuotta. Välillä enemmän, välillä vähemmän. Reilu vuosi sitten hiukan enemmän ja kävin asiasta muun muassa työpaikkalääkärillä, joka oli sitä mieltä, että mulla on erimittaiset jalat. Hän kerkesi mun määräämään sit jo korokepalaa ja erinäköisiä jumppaohjeita. Tätä asiaa sitten joku kerta päivitteli tuolla Facebookin ihmeellisessä maailmassa ja Harri siellä sitten mulle ehdotti, että tulisiko kuitenkin käymään ennen kuin pistät korokepalaa siinä kantapään alle. Ja vaikka olen aina ollut vähän ehkä skeptinen kiropraktiikkaa kohtaan, niin ajattelin, että no miksei ne mentäisi, kun on vielä tuttu ihminen, että ei siellä ainakaan niin huonosti voi käydä. Ja tuloshan oli se, että ei mulla niitä korkopaloja ole koskaan siellä kengässä ollut ja mun jalatkin on ilmeisesti saman mittaiset. Lantiossa saattoi tosiaan olla vähän jotakin väärää asentoa, mikä sitten jo korjaantunut. Ja alaselkävaivoja ei ole ainakaan niin paljon ollut ja nyt mä ymmärrän, mistä ne johtuu ja se lantioasento uskon, että on korjaantunut, koska huomaa se urheillessa, niin mun on paljon helpompi tehdä tiettyjä määrättyjä liikkeitä, mitä silloin aikaisemmin en pystynyt tekemään tai ainakin pelkäsin, että loppuu pian urheilu kokonaan. Nyt tällä hetkellä musta tuntuu hyvältä ja luottavaiselta ja aion käydä jatkossakin. Ja kaikille, ketkä miettii kiropraktiikalle tulemista, mä kehottaisin koittamaan. Kokeileminen ei maksa mitään eikä siinä ainakaan häviä mitään.